Neila, ole hyvä. Hyvää iltaa teille kaikille. Ja täytyy sanoa, että on todella suuri ilo nähdä teitä kaikkia. Monet teistä ovat aivan outoja kasvoja, mutta siitä huolimatta teitte hyvin, kun tulitte. Ei sen tähden, että me olemme täällä, vaan uskomme, että Herran henki vaikuttaa täällä. Tähän alkuun haluaisin ihan sellaisia muutamia henkilökohtaisia ajatuksia sanoa teille, että minä koin oikeastaan ensimmäisen kerran nyt, kun me lähdimme sieltä Australiasta, sellaista sielun vapauttavaa tunnetta. Minä olen ollut joka kerta, niin monta kertaa, kun minä olen Australiasta lähtenyt, joko uuteen Guineaan tai tänne, niin vähän sellaisella murehtivalla mielellä. Ja siihen on aina ollut omat syynsä. Ihminenhän on sellainen kapistus, että sillä on tunteet, vaikka ne eivät niin aina päälle päin näykään. Ja minäkin kuulun niihin siirtolaisiin, jotka omaavat tai omivat Australian mannerta ehkä enemmän kotimaakseen kuin tätä Suomea. Ja nyt varsinkin, kun olemme ikääntyneet ja meillä lapsemme ja lasten lapset ovat siellä, niin kyllä se on aina vähän sellainen haikea se olo, kun sieltä lähdetään. Mutta jollakin tavalla nyt Herran henki teki sellaisen ihmeen, että minä olin tunteitteni yläpuolella. Ja sekin on mahdollista. Minä en tiedä, voitteko te sitä uskoa, mutta minä tiedän, kun minä olen sen kokenut. Että minä en ollut mitenkään niin kuin murheellinen tai huolehtiva tai mitä kaikkea siihen tunnemaailmaan sisältyy, kun lähdetään 23 lentotunnin päähän ja tämä kone vie meitä 1000 kilometriä tunnissa. Niin se on pitkä matka. Jokaiseen ikävään et pääse lähimpiä omaisiasi lähelle. Ja nythän minunkin kohdallani isä ja äiti ovat jo pois kuvioista. Ja pari sisarta, veli ja sisar asuvat Australiassa. Yksi on Amerikassa ja yksi veli asuu siinä Tasmanian saarella, joka on siinä Australian mantereen alapuolella. Että me olemme nyt vähän niin kuin ripoteltu joka puolella ja minä sitten kuleksin täällä Suomessa. Mutta niin kuin minä sanoin, niin se on siunattua, kun kokee, että meninpä sitten niin kauas kuin tahansa, niin kun olen Jumalan suunnitelmassa sisällä. Ja minä koin niin vahvasti, että vaikka me olemme näin ikääntyneitä ja ehkä me olisimme voineet laittaa sen oman talouden nyt sinne ihan pysyvästi ja sanoa, että this is it, no more. Ja tässä tämä nyt on. Me emme enää matkustele. Ja ainakin ikäkin olisi ehkä jo edellyttänytkin sen. Mutta mieli ei. Ja kun Herran meitä niin ihmeellisesti monissa tilanteissa auttoi, ja etenkin tätä minun armasta aviosiippaani, että hän pääsi elävänä sieltä uudeltakin ajaltakin Australian mantereelle, ja se leikkaus, mikä hänelle suoritettiin, niin meni hyvin, tehtiin 5 sydämen ohitusta, jos nyt näin kuvailisi asiaa. Että paljon menimme yksilöinä
ja yhdessä läpi tämän 7-8 kuukauden aikana. Ja nyt me olemme sitten täällä jälleen kerran. Ja minä olen todella iloinen siitä, että voimme tulla Suomeen takaisin. Välillä tuntuu, että ei tänne enää pääsekään. Mutta Jumala avasi oven ja oli todella ihmeellistä se, että kun me toinen päivä heinäkuuta lähdimme, se oli siis viikko sitten torstaina, ja perjantaina, siis seuraavana päivänä, Australian valtio pani ulkomaan lennot pois. Ei lennetä, ei sisälle eikä ulos. Siinä oli vain muutamien tuntien heitto, että me olisimme jääneet sinne ainakin 6 viikoksi. Näin uutiset kertoivat. Mutta mennäkseni nyt ihan sillä tavalla loikaten asiasta toiseen, niin ensinnäkin minä haluaisin kiittää teitä ja me molemmat tietenkin siitä, että te olette olleet näiden viime vuosien aikana mukana siinä, mitä olemme yrittäneet tehdä Uuden Guinean kansan hyväksi. Suomen kansa osti teltan ja siellä se nyt seisoo, vaikuttaa ja ihmisiä tulee Herran luokse. Ei ollut turha se yritys. Ja nyt tämä autoasia, sekin saatiin päätökseen ja siellä on nyt aivan uusi kuorma-auto, joka kuljettaa sitä telttaa ja auttaa monella eri tavalla eri seurakuntia. Aivan valtavaa. Te olitte niitä täällä Suomessa, jotka teitte sen mahdolliseksi ja me olimme niitä välikappaleita, joita Jumala käytti niin, että nämä asiat todella tapahtuivat. Ja kun me menimme sinne nyt tämän vuoden tammikuussa, niin meidän mukanamme oli Sari ja Seppo Männistö. Ja he viipyivät siellä meidän luonamme noin 2 viikkoa ehkä. Taisi jäädä vähän vajaaksi. Mutta se oli varmasti ikimuistoinen hetki tai päivät heille. He pystyivät kulkemaan siellä eri kylissä ja tietenkin olivat mukana erilaisissa tilanteissa. Ja ennenkin niissä kyläkokouksissa, mitä siellä pidettiin. Ja Uuden Guinean arki on monellakin tavalla erilainen kuin teidän arkenne täällä. Minä en nyt siihen kovin paljon puutu, mutta sanon vain, että ruokaa siellä laitetaan, kuljetaan ja tehdään paljon kaikenlaista, mitä tekin teette täällä. Minulla ei ollut nyt tällä kertaa ihmeitä ruoanlaitossa, mutta kyllä me joitakin muita ihmeitä saimme kokea. Ja kun tuli tämä hetki, että Nipassa oli tämä vuotuinen konferenssi, niin menimme tietenkin sinne mukaan ja teltta, tämä uusi teltta oli aivan täynnä. Siitäkin huolimatta, että sillä paikkakunnalla oli heimosota meneillään ja siellä pyssyt paukkuivat ja varmaan nuoletkin lensivät. En tosin käynyt niin lähellä, että olisin nuolia nähnyt, mutta siinä suurteltassa, missä me kokouksia pidimme sen muutaman päivän ajan, niin pyssyn pauke kyllä kuului.
Mutta se on ihmeellistä, että Jumala vaikuttaa sellaista tyyntä, rauhallista mieltä, että ei meidän tarvinnut olla mitenkään pelossa. Ja tämä konferenssi pidettiin aivan rauhallisissa merkeissä. Siitä huolimatta, että ei siellä kaikki sovussa olleet. Ja sitten ajattelin, että mainitsen nyt tästä yhdestä ihmeestä, jonka me uskomme, Jumala sen vaikutti. Nimittäin me menimme sinne meidän korjatulla autollamme. Siellä nimittäin korjataan kyllä autoja aivan tarpeeksi paljon. Ja jos tämä mies saarnaa paljon, niin ainakin yhtä paljon se korjaa autoja. Muuten emme pysty siellä liikekannalla olemaan. Ja syy on se, että ne tiet ovat niin huonoja. Siellä on melkein semmoisia 1,5 metrin monttuja aina siellä täällä, joita sitten yrittää kierrellä. Niin me pääsimme hyvin perille sinne kokouspaikalle ja olimmekin siellä pari päivää. Ja sen mendin, jossa meidän asuntomme on ja jossa tämä niin, hyvänen aika, lähetysasema on, niin tämä välimatka on noin 70 kilometriä, mutta se ottaa reilusti yli 2 tuntia, kun se on niin mutkainen, niin mäkinen ja niin huono. Että kun puhutaan pyykkilautatiestä täällä Suomessa, niin se ei ole mitään. Niin sitten kun me tulimme sieltä, niin emme tienneet todellakaan, kuinka huonossa kunnossa se auto sitten loppujen lopuksi oli. Ja kun pääsimme perille, niin seuraavana aamuna, kun Jorma lähti ostamaan bensaa, mennäkseen jälleen johonkin, niin sillä autolla ei voinut yksinkertaisesti lähteä mihinkään. Siitä oli jarrukenkä pudonnut kokonaan ja nesteet sen mukana. Ja me vain tulimme sillä. Luoja tietää, kuinka monta kilometriä me ajoimme sillä jarruttomalla, osittain jarruttomalla autolla. Mutta seuraavana päivänä sillä ei liikuttu metriäkään. Se oli todellinen ihme, jonka me saimme kokea. Jos minä olisin tiennyt silloin edellisenä päivänä sillä monttusella ja huonolla mäkisellä tiellä, ja ne mäet ovat todella jyrkkiä, ne ei ole mitään tällaisia pieniä mäen kumpareita, niin kyllä minä olisin ollut kauhusta kalman kalpea, tärissyt ja vapissut siellä perällä, mutta minä en sitä tiennyt. Eikä tämä ajurikaan tiennyt. Vain Jumala tiesi ja hän halusi pitää meidät hengissä ja varjella. Ja me tulimme varjeltuina takaisin sieltä. Kun minä katselen teitä, minä nyt vähän siirryn tästä asiasta toiseen, niin täällä on kyllä ehkä enemmän ikääntyneitä kuin nuorehkoja ihmisiä. Nimittäin minun mieleeni tuli tällaisia ajatuksia tästä ikääntymisestä. Kun mekin olemme jo yli 70-vuotiaita, niin kyllä se ikääntyminen antaa erilaisia vivahteita tähän elämään. Mutta Jumalan sanassakin on monia tapauksia. Esimerkiksi Mooseskin Vanhan testamentin puolella oli jo 80, kun hän aloitti valtavan elämän tehtävänsä.
Ja historioitsijat sanovat, että Noa aloitti alusta 600-vuotiaana. No silloin kyllä ihmiset elivät pitempään kuin näinä päivinä. Mutta tämä vain sellaisena sivuhuomautuksena meille tämän päivän ihmisille, että kannattaa ikääntymisestä huolimatta olla mukana kaikessa, missä vain ikinä pystyy. Ja Jumalalla on kyllä tehtäviä meille kaikille, jopa meille eläkeläisillekin. Me kyllä aloitimme nuorena tätä niin sanottua lähetystyötä ja yritämme olla mukana vielä ikääntyneenäkin. Ja Jumala on tähän asti armoa antanut. Ja monet uskovat ihmiset, jotka jättävät työelämänsä näinä päivinä, tekevät monia merkittäviä asioita sitten eläkepäivinään, kun ei ole ollut aikaa aikaisemmin. Ja kiitos Herralle, että voimme olla mukana Herran työssä tavalla tahi toisella. Ja sanon vieläkin tähän sen ajatuksen, jonka olen monta kertaa toistanut, että kun minä olin nuori, niin minä ajattelin, että ei minusta oikeastaan ole mihinkään. Kun en minä omaa mitään erinomaisia kykyjä. Ja minä aina piin soittamista ja laulamista ja puhumista sellaisena merkkinä, että nämä ihmiset tekevät sitten sitä Herran työtä. Mutta kun me menimme sinne uuteen Gineaan, minä olin 25 vuotta vanha ja aika vihreä moneltakin kantilta, niin kuitenkin Pyhä Henki inspiroi minua siellä paikan päällä ja antoi minun ymmärtää, että tuota ja tuotakin sinä voit tehdä. Ja siellä kyllä sitten myöhemmin, kun saimme sitä työtä eteenpäin viedyksi, ihmisiä tuli uskoon ja heissä ilmeni kykyjä. Kyllä siellä soittajia ja laulajia oli. Ei minun tarvinnutkaan osata välttämättä soittaa ja laulaa. Ja opetin heitä lukemaan. Suurin osa minun ikäisistä naisista ei osannut lukea. Ei ollut päivääkään käynyt koulua. Niin minä ajattelin, että no ainakin tämän verran minä voin yrittää, vaikka en ollutkaan pätevä opettaja. Mutta siinäkin Herran henki inspiroi minua niin, että minä sain kootuksi sellaisen, ei se nyt tekniikka ollut, mutta kuitenkin, että sain heidät ymmärtämään asioita ja monet minun ikäisistä naisista oppivat niin lukemaan, että he ostivat oman Raamatun ja lukivat muitakin kirjoja. Ja oli käsitöitä, joita minä pystyin heille opettamaan, jonkunlaista ruoanlaittoakin ja monenlaista käytännön asiaa. Se oli silloin nuorena ja vielä nyt vanhanakin. Minä olen sanonutkin, että minä olen oikeastaan aika rikas rouva, näin lainausmerkeissä. Omistan 3 ompelukonetta. Kaikissa 3 maassa, missä me elämme ja vaikutamme, minulla on ompelukone. Ja se tuntuu, että se on minulle aivan välttämätön, vaikka en olekaan ompelija. Mutta osaan kuitenkin panna saumoja yhteen ja paikata vaatteen ja neuvoa siihen jotakuta toistakin. Ja nyt kun se teltta vietiin sinne kontissa, niin miten ollakaan, me kävelimme eräs päivä täällä Turun kaupungissa yhteen ompelukoneliikkeeseen ja siellä oli Elna-niminen kone, jota minä olin haaveillut. Ja tämä nuori mies myi sen meille niin hyvään hintaan, että me sen ostimme.
Ja se meni siellä kontissa ja nyt minulla on sitten siellä uudella Guineallakin ompelukone. Oli mulla kyllä ennenkin siellä kone, mutta silloin kun me muutimme sieltä pois, niin osan omista tavaroista me toimme silloin Suomeen. Se oli vuonna 1988. Ja tämä kone ei ole kyllä minun. Minä jätin sen sinne ja jätän tulevaisuudessakin. Se odottaa siellä sitä valkoista naista, joka sinne menee nyt. Voi mennä piankin. Anne ja Jouni, mikä se heidän sukunimi oli? Tiala. Ovat käyneet lähetyskurssin, ovat valmiina lähtöön, mutta tämä virus ja kaikki sen mukana olevat vaikeudet estää heidät nyt juuri lähtemästä. Ja me kuitenkin uskomme, että sinne he menevät. Kuka tiesi vielä tämän vuoden puolella? Ja Annella on siellä sitten valmis ompelukone, jota hän saa vuorostaan käyttää. Että näin Herra meitä kaikessa auttaa, niin kuin Filippiläiskirjeen 4:13 sanoo, että kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Ja tähän ikään päästyäni minun täytyy sanoa, että minäkin voin hyvällä syyllä sanoa, että kaikessa sinä, Herra, olet minua auttanut. Tuskin seisoisin tässä, ellei minun Herrani olisi niin suuri ja armollinen. Ja sanonta kuuluukin, että pessimistinen näkee vaikeina kaikki hyvätkin mahdollisuudet. Ja meissä suomalaisissa on aikamoinen annos tätä luonteen laatua. Mutta optimistinen, myönteinen ihminen näkee vaikeudetkin haastavina mahdollisuuksina onnistua. Ja siihen meidän kannattaa pyrkiä. Ajatella myönteisesti ja mahdollisesti myöskin onnistumme. Ja kun Jumala sallii meitä koetella, niin kuin hän aina silloin tällöin tekeekin, niin niissä vaikeimmissa hetkissä, kun hän ilmestyy, me voimme kokea ne ihmeellisimmät Jumalan avun ilmaisut. Ja tämä on todella merkille pantavaa. Minä olen kokenut sitä henkilökohtaisessa elämässäni tähän mennessä monta kertaa, että kun on ollut todella mahdoton tilanne. Silloin Herra on ojentanut kätensä ja minä olen tullut autetuksi. Ja sanoisin tähän lopuksi vielä näin, että huonoinakin päivinä olemme Jumalan hyvissä käsissä. Nimittäin Jumala ei elä meidän tunnemaailmassamme sillä tavalla kuin me itse. Jumalalla on aina homma hanskassa. Me vain silloin tällöin emme tiedä, mitä pitäisi tehdä. Mutta Jumalalla on kyllä armoa meitä neuvoa. Ja luen tähän lopuksi vielä erään Raamatun paikan täältä Kolossalaiskirjeestä, 1. luku. 10. jae toteaa näin. Vaeltaaksenne Herran edessä arvollisesti, hänelle kaikessa otollisesti, kaikessa hyvässä työssä, hedelmää kantaen, kasvaen Jumalan tuntemisen kautta. Ja hänen kirkkautensa väkevyyden mukaan kaikella voimalla vahvistettuina olemaan kaikessa kestäviä ja pitkämielisiä ilolla. Kiittäen Isää, joka on tehnyt teidät soveliaiksi olemaan osalliset siitä perinnöstä, mikä pyhillä on valkeudessa.
Häntä, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Mikä lupaus ja tuleva perintö kirkkaudessa. Siihen kannattaa pyrkiä. Niin emme jää välille, vaan pääsemme perille voittajina. Amen.